selkeästi näytetään jo tunnustavan jälleen arvo ylpeän sen aikanaan vastisen merkityksen, ja sitten se jossain syystä unohdettiin, ties mistä syystä, ja nyt se on jälleen otsikoissa. Millainen on D-vitamiinin historia mielestänne Suomessa, tohtori Matti Tolonen? Arvo ylpeä tosiaan toi D-vitamiinin profilaksiaan, eli ennaltaehkäisyyn, riisitaudin ennaltaehkäisyyn. 20-luvulla hän oli käynyt Norjassa lastenlääkäreiden kongressissa, ja sieltä tultuaan hän oli vakuuttunut siitä, että Suomen lapset tarvitsevat paljon D-vitamiinia, koska riisitauti oli siihen aikaan hyvin yleinen lasten keskuudessa. Tämän asian itse asiassa totesivat ensimmäisenä tämän D-vitamiinin tarpeen englantilaiset lääkärit, siis hammaslääkärit, joka totesi, että D-vitamiini on välttämätön hampaiden terveyden kannalta. Siis jos ei ihminen saa tarpeeksi D-vitamiinia, niin hampaat menevät huonoon kuntoon. Ja silloin alettiin oivaltaa, että tämähän on luuston kannalta aivan välttämätön vitamiini. Ja koska suomalaiset asuvat pohjoisilla leveysasteilla, 60 ja 70 leveysasteen välisellä alueella, niin siellä ei paljon aurinko paista, eivätkä ihmiset saa riittävästi auringosta iholleen D-vitamiinia. Mehän saamme auringosta D-vitamiinia silloin, kun aurinko on niin korkealla, että oma varjo on lyhyempi kuin me itse. Toisin sanoen, aurinko on vähintään 45 asteen kulmassa tuolla taivaalla korkealla. Jos se on matalammalla, niin iho ei muodosta D-vitamiinia. Lisäksi on niin, että ikääntyvien ihmisten iho muodostaa huonommin D-vitamiinia kuin lasten ja nuorten ja nuorten aikuisten iho. Niin että eri ihmisten D-vitamiinin saanti vaihtelee kovasti sen mukaan, missä päin maapalloa asuu, kuinka paljon on paljasta ihoa alttiina auringolle silloin, kun aurinko on korkealla. Ja sitten tietysti ulkoilu, että jos on semmoinen sairaus tai työn tai muun puolesta pystyy olemaan ulkona, tai on maahanmuuttaja, muslimi, joka verhoaa, siis peittää ihonsa vaatteilla, niin silloinhan ei saa D-vitamiinia myöskään riittävästi. Ja tästä syystä on nyt sitten viime vuosina ruvettu kovasti